Tänä iltana olemme valinneet jälleen tämän poikkeavan raamattutunnin aiheen. Tämä aiheeni on syntynyt siitä, kun tiedän, että meillä on paljon nuoria, kun näette tänäkin iltana täällä. Ja on äärettömän tärkeää tänä aikana, jossa me nyt elämme, olla selvillä todellakin, miten voitamme ja mitä meidän tulee voittaa. Asiat voivat olla vanhemmille kristityille jo vähän selvempiä, mutta kyllä Pietari kirjoittaa eräässä kirjeessään, että samoista asioista kirjoittaminen ei ole minulle vaivaksi, mutta teille se on hyödyksi. Ja näyttää joskus niin, että vaikka onkin samasta asiasta puhunut aikaisemmin, niin on uskovatkin unohtaneet näitä asioita ja jälleen vajonneet epätoivoon. Sen tähden toivomme, että tämän illan Raamatun tutkistelu voisi koitua kaikille jälleen meille siunaukseksi. Ja me avaamme lähtökohdan ensimmäisen Johanneksen kirjeen 5. luvun ja luemme sieltä vain yhden jakeen, 5. jakeen. Ensimmäinen Johanneksen kirje, 5. luku ja 5. jae, joka kuuluu näin. Kuka on se, joka voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika? Amen. Haluaisin tänä iltana erikoisesti kolmen asian ympärillä meidän pysähtyä tämän Raamatun tutkistelumme aikana. Nimittäin ensinnä, mitä ja mikä on maailma? Toiseksi, kuka on tämän maailman herra ja ruhtinas ja hallitsija? Ja kolmanneksi, miten voitamme tämän maailman ja tämän hallitsijan? Miten pääsemme voittajaksi? Ja kun nyt pysähdymme näiden tosiasioiden edessä, niin ensinnäkin pysähdymme tämän kysymyksen eteen, mikä ja mitä apostoli tarkoittaa sanalla maailma. Tarkoittaako tätä planeettaa, maapalloa, vai mitä yleensä tuon sanaan on Raamatussa sisällytetty? Jos me avaamme esimerkiksi psalmin 115 ja jakeen 16, siinä on meille sanottuna esimerkiksi tästä asiasta tällä tavalla. Psalmi 115 ja 16. Taivas on Herran taivas. Mutta maan hän on antanut ihmisten lapsiin. Siis ensinnäkin me vaan toteamme, että tämä maa, tämähän on vaan täällä avaruudessa oleva yksi planeetta, eikä suinkaan suurin, niin kuin tiedemiehet sanovat. Mutta kuitenkin tässä on meille selvääkin selvemmin sanottuna, että taivas on Herran, mutta maan hän on antanut ihmisten lapsille. Sen tähden on turhaa puhetta, että ihminen voisi muuttaa kuuhun taikka Marsiin tai jonkun tähteen. Kyllähän kai sen verran ollaankin jo tietoisia, että ei kuussa kai paljon ole muuta kuin kiviä, ja niillähän ihminen ei varmaan elä. Mutta tämä maapallo, tämä on luotuna ja annettuna ihmisille. Niin me täällä luemme. Mutta nyt kun katselemme Jumalan sanasta tätä maata, joka on annettu ihmiselle,
Niin esimerkiksi samassa Johanneksen kirjeessä, ensimmäinen Johanneksen kirja 5. luvun 19. jae, sanoo meille hyvin merkillisen sanan. Sanotaan täällä tällä tavalla. Me tiedämme, että olemme Jumalasta, ja koko maailma on pahan vallassa. Siis ensimmäinen Johanneksen 5:19. Että koko maailma on pahan vallassa. Siis tämä maa, joka on annettu ihmiselle asuttavaksi, sanoo Raamattu, että se on pahan vallassa. Millä tavalla pahan vallassa? Nuoko kedon kukat ja nuoko eläimet tuolla kedoilla ja niin edespäin? Mikä tässä maailmassa on sitten sellaista, josta käytetään tällaista sanontaa, että se on pahan vallassa? Paavali ensimmäisen korinttilaiskirjeen 2. luvussa sanoo meille myöskin tästä samasta asiasta näin. Jakeessa 12. Ensimmäinen korinttilaisten 2:12. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta. Tässä nyt jo alkaa vähän niin kuin meille avartua, minkä tähden maailma on pahan vallassa. Ja Paavali sanoo, että tässä maailmassa on olemassa joku henki, joka hallitsee ihmistä ja vallitsee ihmistä. Ja Paavali sanoo, me emme ole saaneet maailman henkeä. Efesolaiskirjeen 2. luvussa sama mies kirjoittaa meille tällä tavalla. Efesolaiskirjeen 2. luvun 2. jakeessa, joissa te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka tekee nyt työtään tottelemattomuuden lapsissa. Siis on olemassa joku maailman meno, jonka mukaan ennen uskoon tuloamme vaellisimme. Ja oli joku, joka meitä hallitsi, ja se oli ilmavallan hallitsija. Mikä sellainen on ilmavallan hallitsija? Sen hengen hallitsija, joka tekee työtään epäuskon lapsissa, sanon vaan. Meidän on ehkä syytä ensinnä pysähtyä nyt näiden lukemamien raamatun paikkojen johdolla, jos olemme todenneet, maa on alkuisin annettu ihmislapsille, mutta maailma on pahan vallassa. Maailmassa on henki, joka ei ole Jumalan henki. Ja tämän maailman menon mukaan me ennen vaelsimme, siis maailman henki hallitsi ihmistä. Mikä oli ja on tuo ilmavallan hallitsija sitten, ja miten on sitten maailma yleensä joutunut pahan valtaan? Mistä kaikki tämä sitten johtuu? Jos te avaatte aivan Raamattunne ensimmäisen lehden ja ensimmäisen luvun, ja siellä luemme ensimmäisen ja toisen jakeen, niin me luemme seuraavat sanat. Alussa loi Jumala taivaan ja maan. Nyt ei ole missään Raamatun paikassa sanottuna, milloinka se tapahtui. Mutta kun alussa. Jotkut tiedemiehet sanovat, että on 50 miljardia vuotta ollut tämä maa olemassa. He ovat voineet sen todistaa mukaan. Minä olen sanonut, selvä, kyllä meillä on varaa antaa periksi. Joku sanoi, että se onkin 60 miljardia vuotta. Selvä, periksi voimme antaa. Ei ole ollenkaan Raamatun ristiriidassa.
Jos joku vaan niin voi väittää, niin sen kun vaan. Jos joku sanoo, että 100 miljardia vuotta, niin kyllä sopii. Ihan varmasti. Koska sanotaan Raamatusta alussa. Eikä täällä sanota, milloin se alku oli. Minä en tiedä, mistä ne tiedemiehet voi sanoa, että se niin monta kyllä miljardia vuotta, mutta jos se nyt väittää, niin sanoo, että joo, selvä on. Yhtä mieltä ollaan. Koska Raamattu ei kiellä ollenkaan tätä, eikä sano, eikä missään Raamattu 106 000 vuotta maapallon vanha. Mutta sitten sanotaan jotain ihmeellistä. Maa oli autio ja tyhjä. Professori Saarisalo käännöksessään sanoi, että tämä on alkukielessä, maa tuli autioksi ja tyhjäksi. Ja pimeys oli syvyyden päällä ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Minä olen yleensä oppinut sen verran Raamatustani ymmärtämään, että Jumala ei ole koskaan tehnyt tyhjää. Jumala ei koskaan ole tyhjää luonut. Minä ja sinä voimme tehdä paljon tyhjää, mutta Jumala ei koskaan tee tyhjää. Uskotteko te muuten, että Jumala ei tee tyhjää? Ei varmasti. Siis silloin kun Jumala loi alussa taivaan ja maan, niin se ei voinut olla tyhjä. Jotakin on täytynyt tapahtua siinä, koska sanotaan, että se tuli autioksi ja tyhjäksi. Ja vedet peittivät tämän planeetan. Nyt Pietari viittaa eräässä yhteydessä toisen Pietarin kirjeen 3. luvussa. Tällainen sanonta löytyy siellä hänen kirjoittamanaan Pyhän Hengen vaikutuksesta. Jakeissa 6. Kun hän ensin siinä puhuu, kuinka ihmiset eivät ole tieteensä tietävinään. Että taivaat, maa, vedestä ja veden kautta on rakennettu. Ja ovat ikivanhastaan olevassa Jumalan sanan voimassa. Siis kaikki on rakennettu alkuisin vedessä. Ja sitten ja niiden kautta silloinen maailma hukkui veden paisumukseen. Yleensä olemme valmiit tätä Raamatun paikkaa käyttämään Noan aikaisesta ihmisestä ja ihmissuvusta ja sanotaan, että silloinen maailma hukkui. Mutta erikoisesti ainakin Mooseksen kirjan 7. luvussa sanotaan, että kaikki lihaa hukkui. Mutta tässä puhutaan maailman hukkumisesta. Siis se tuhoutui veden paisumuksessa ja vedet peittivät tämän planeetan. Kun avaamme Hesekielin 28, tämä on nyt vähän enemmän kuin maitoruokaa, mutta tämä on hyvin terveellistä ruokaa sen tähden, että on hyvä meidän tietää Jumalan sanan pohjalta, ketä vastaan me taistelemme, että ilmaan huitoja tässä hosuutta. Ja nyt sanotaan meille Hesekielin 28 näin. 11. jae. Ja minulle tuli tämä Herran sana. Ihmislapsi viritä itkuvirsi Tyyron kuninkaasta ja sanoi hänelle, näin sanoo Herra, Herra. Sinä olet sohusuhtaisuuden sinetti, täynnä viisautta, täydellinen kauneudessa. Edenissä Jumalan puutarhassa sinä olit. Peitteenäsi olivat kaikki naiset kalliit kivet, karneoli, topaasi, jaspis, rysoliitti, onyks, berylia, safiri, rubiini, smaragdi. Sekä kultaa olivat upotus- ja syvennystyöt sinussa valmistettu sinä päivänä, jona sinut luotiin. Sinä olit keruvi, laajalti suojaavainen, ja minä asetin sinut pyhälle vuorelle. Sinä olit Jumalolento, ja käyskentelit säihkyvien kivien keskellä. Nuhteeton sinä olit vaellukseltasi siitä päivästä,
jona sinut luotiin, siihen saakka, kunnes sinussa löydettiin vääryys. Suuressa kaupankäynnissäsi tuli sydämesi täyteen väkivaltaa, sinä teit syntiä. Niin minä karkoitin sinut häväistynä Jumalan vuorelta, ja hävitin sinut suojaava kerubi pois säikkyvän kivien keskeltä, sillä sinun sydämesi ylvistyi sinun kauneudestasi. Ihanuutesi tähden sinä kadotit viisautesi. Minä viskasin sinut maahan. Annoin sinut alttiiksi kuninkaille heidän silmän herkukseen. Merkillinen sana Tyyron kuninkaalle. On kuitenkin äärettömän tärkeää muistaa, että tässä ei ole nyt kysymyksessä missään tapauksessa sillainen Tyyron kuningas, joka hallitsi maan päällä, vaan oli eräs toinen, jolla oli valvonnassaan erikoisesti juuri tämä valtakunta, Tyyron valtakunta. Ja tämä kerubi ajateltaan sanotaan. Minä olen löytänyt Raamatustani, että niitä kerubeja on 4. Ne ovat Jumalan aivan kuin valtaistuimen edessä kannattava, sanotaan hänen valtaistuintaan, ne 4 olentoa. Ja ne ovat eräitä Jumalan suurimpia palvelijoita, mitä on olemassa. Ja eräs näistä, sillä heidän allensa oli alistettuna aivan kuin sitten pienemmät joukot, palvelijat, vallat, ja nämä kerubit hallitsevat, ja heillä on suuri valta tänäkin päivänä vielä taivaassa. Ja kun ajattelen nyt tätä kerubia, niin sanotaan, että Edenissä Jumalan puutarhassa sinä olit. Milloin se siellä oli? Milloinka tämä oli Edenin puutarhassa? Sano niin käärmeenmurros. Ei, tässä puhuta mistään käärmeenmurrossa. Huomaa, kun Jumala loi taivaan ja maan, hän antoi tälle kerubille erikoisesti juuri maan asuin. Eden oli hänen asuinpaikkansa, tuo valtava, ihana paratiisi. Ja hän sai hallita, mutta lankeemuksessa tapahtui jotain, suuri katastrofi. Ja Jumalan täytyi syöstä hänet alas. Ja osa näistä hänen palvelijoista, hänen joukoistaan, mihin ne joutuivat. Avatkaapas toinen Pietarin kirje ja lukekaamme toisen luvun 4. jae. Toinen Pietarin 2:4. Sillä ei Jumala säästänyt enkeleitä, jotka syntiä tekivät, vaan syöksi heidät syvyyteen pimeyden kuiluihin, hylkäsi heidät tuomiota varten säilytettäväksi. Ja vielä voisimme löytää toisenkin paikan Juudan kirjeestä, jakeessa Juudan kirjeen, muistaakseni 6. jae. Ja tähän ne enkelit, jotka eivät säilyttäneet valta-asemaansa, vaan jättivät oman asumuksensa, pani pimeyteen ihan kaikisissa kaaleissa säilytettäväksi suuren päivän tuomioon.
käy siis ilmi, että kun tuolla henki maailmassa, enkelmaailmassa oli tapahtunut tuo hirmuinen lankemus eräs kerubeista, jolla oli alaisenaan valtavat enkellegiot ja joukot, lankesi ja joutui näiden joukkojensa kanssa kokemaan tämän, mitä me olemme lukeneet, niin osa näistä enkeleistä heitettiin jo syvyyteen odottamaan tuomiota, ja ihan kaikkisilla kahleilla ne aivan kuin sidottiin. Mutta tälle itse pääkerubille johtavalle Jumala antoi aivan kuin yhden mahdollisuuden. Ja mikä se oli? Mahdollisuuden todistaa, taikka mieluummin se on Jumala halusi todistaa tälle kerubille ja näille enkeleille, että hän tulee luomaan ihmisen tämän langenneen enkelmaailman tilalle, enkelin tilalle. Ja vielä tahtoi todistaa tämän toisenkin asian. Ja mikä se oli? Että tämä ihminen, vaikka saatana sen vielä saisi lankeamaan, niin hän on sen voimallinen ottamaan, nostamaan, uudistamaan, pelastamaan ja todistamaan. Niin kuin Jobin kirjassa sanotaan, Jumala sanoi saatanalle, oletko tavannut erään miehen, joka on minua pelkäävä, joka uskoo minuun. Jumala oli ylpeä Jobista. Hän aivan kun tahtoi sanoa tälle kerubille, jonka nimeksi Jumala antoi saatana, niin tahtoi todistaa, että hän voi tämän tilalle tehdä jotain enemmän ja osoittaa koko hänen voimille ja valloilleen, että hänen tilalleen asetettu ihminen tahtoo palvella häntä, tahtoo seurata Jumalan tahtoa, tahtoo kulkea Jumalan tahdon tietä, ja Jumala valmistaa sen sitä maailmaa varten, jonka hän oli suunnitellut myöskin jo ennen ikuisia aikoja. Mutta Jumala asetti tämän ihmisen tähän maahan, mutta ennen tälle planeetalle, mutta ennen sitä, tämä kaikki, mitä ensimmäinen Mooseksen kirja kertoo, tapahtui. Tuli luonto, tuli eläinkunta, tuli kasvikunta, kaikki tämä, aurinko, kaikki muu tähdet oli asetettuna, ja tähän Jumala asettaa tälle samalle planeetalle tämän ihmisen, jonka hän oli luonut maan tomusta, mutta puhaltanut hänen sieraminsa enemmän kuin enkeleitten sieramiin oman henkensä. Kunnia olkoon hänen pyhälle nimelleen. Ja näin Jumala antoi todistuksen siitä, kun saatana luuli onnistuneensa, että hän oli tehnyt suuren vallankumouksen Jumalan taivaassa, niin Jumala sanoi, mulla on toinen suunnitelma tässä. Tässä on ihminen. Sinä saat koetella sitä. Ja jos sinä sen saat sortumaan ja lankeamaan kiusaukseen, niin minä olen kuitenkin vielä osoittava sinulle, mitä minulla on mielessäni. Sitä Jumala ei varmaan saatanalle sanonut paratiisissa, eikä sanonut edes silloin, kun Jeesus Getsemanessa taisteli, eikä silloin, kun Jeesus seisoi Pilatuksen edessä, eikä silloin, kun he naulitsivat Jeesuksen ristiin. Ei varmaan olisi tämä pimeyden ruhtinas tehnyt sitä, mitä se teki, jos olisi tiennyt Jumalan iäisen suunnitelman. Mutta mennään vielä eteenpäin. Tässä asiassa. Avataan nyt Efesolaiskirjeen toinen luku.
Efesolaiskirjeen kuudes luku ja 12. jae. Tämä meille varmaan hyvin tuttu Raamatun kohta. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henki olentoja vastaan, taivaan avaruudessa. Siis osa oli kytkettynä kahleisiin, mutta osa oli saanut mahdollisuuden. Ja se oli hyvin järjestetty, organisoitu. Siellä oli hallitukset, siellä oli vallat, siellä oli maailman valtia. Huomatkaa, ja pahuuden henki olennon tuolla taivaan avaruudessa. Näin pyhä kirja meille todistaa. Avatkaapas Luukkaan evankeliumin 4. luku. Luukas 4. 5. ja siitä muutama jää eteenpäin. Ja perkele vei hänet korkealle vuorelle, näyttää näiden yhdessä tuokiossa kaikki maailman valtakunnan. Ja sanoi hänelle, sinulle minä annan kaiken tämän valtapiirin ja sen loiston, sillä minun haltuuni se on annettu, ja minä annan sen kenelle tahdon. Jos sinä kumarrat minua ja minun eteeni, niin tämä kaikki on oleva sinun. Valehtiliko sielun vihollinen perkele erämaassa Jeesukselle, kun hän sanoi, näyttäessään kaikki maailman valtakunnat, että tämä on annettu minun haltuuni, ja minä voin antaa sen kenelle tahdon. Ei. Minä ymmärrän, että silloin kun ihminen lankesi, kuunteli tämän valehtelijan, tämän perkeleen ääntä siellä Edenin puutarhassa, josta hänet oli karkoitettuna pois, ja asetettuna ihminen hänen tilalleen. Silloin Jumala antoi tämän maan, aivan kun saatanan haltuja sanoi, sinä saat tässä maassa hallita, tällä planeetalla hallita. Ja se on tosiasia tänä päivänä, että tämän maailman hallitsija ja ruhtinas on tämän maailman ruhtinas on sielun vihollinen saatana. Ja se on henkensä laskenut maailmaan. Ja tällä hengellään se hallitsee tänä päivänä kaikkia ihmisiä. Ja pyrkii todella saamaan kaikki ihmiset tämän maailman hengen mukaan vaeltamaan. Ja joka ei ole Jumalan hengen valtaama, niin puukoon hän mitä tahansa, hän on tämän maailman hengen vallassa. Ei ole mitään muuta välitilaa olemassa. Ei ole ihmissydämessä tyhjiötä muista. Jos ei siellä ole Jumalan henkeä, niin olen niin kuin luulettiin olevasi vapaa. Maailman henki on siellä. Ja sen takia hän sinä viihdyt maailman menossa, eikö niin? Teatterit, elokuvat, viikkolehdet, tämän maailman roskaromat, kaikki mitä maailmassa on, niin se tyydyttää sinua. Ei kaikki ole likaista ja saastaista maailmassa. Kyllä perkele on osannut järjestää asiat niin, että siellä on hienoakin, siellä on taidettakin ja siellä on kaikille kaikeksi. Että vaan kaikki saadaan, mutta sama henki hallitsee tämän maailman henki. Ja nyt me kuulimme, että hän sanoi Jeesuksellekin, että jos sinä kumarrat minua, niin minä kaiken tämän annan sinulle. Hän yritti saada Jumalan pojankin lankeamaan, kun hän oli onnistunut ihmisen kohdalla.
Ja hän yritti saada myöskin Jumalan ainoa syntyisen pojan. Ja se olisi ollut perkeleen suuri riemuvoitto, jos hän olisi siinä onnistunut. Mutta kunnia olkoon hänen suurelle ja pyhälle nimelleen, sillä hän sanoi, kirjoitettu on Jumalaa, Herraa sinun Jumalasi on kumarrettava ja häntä ainoana palveltava. Jeesus taisteli tätä vihollista vastaan Jumalan sanalla, kirjoituksella ja kirjoituksilla. Eikä niin kuin täällä jo alussa kuulemme, ei meidän vastustajamme kuule meidän tunteistamme. Älä mene saatanaan vastaan, että läheltä karkuu minulla niin hirmuisen voimakkaat tunteet, että nyt käy huonosti. Kuule, se kun tulee ja möyräyttää sinun tunteet, niin on sekaisin kuin pienen lammikon. Pohjoissakat on nousseet pinnalle, kun on oikein myrskyä. Ja sinä sanoo, että ne oli äsken niin valtavassa tunteet. Nyt on mennyt ihan tyhjä. Et sinä näillä vastusta. Mutta Jumalan sana, se on todella sellainen, joka on aina sama. Ja sitä saatana pelkää. Ja sen takia hän se tahtoo opettaa ihmisiä, ettei ne luki Raamattua. Ja vielä uskovaisinkin, hän on tullut kaikkea muuten Raamattua. No. Ja sitten, jotka on innostuneita jollakin tavalla Raamatusta, niin se lähtee sitten siitä vierestä luettamaan, että kuule, katsopas nyt, ota vaan yksi paikka sieltä ja toinen täältä, ja nyt minä ajan koita näitä sitten solmia yhteen. Mutta on hyvä, että me tiedämme, mitä on kirjoitettuna ja miten on kirjoitettuna, sillä niin kuin sanoin, me emme muuten voita. Kun vielä hetkeksi pysähdyttäisin teidät ajatuksenne tuohon sanaan, että kun puhuttiin Tyyron kuninkaasta, minkä tähden todellakin oli Tyyron kuningas, josta kuitenkin sitten on, että sinä olet kerubi, kirkas, joka olit kuin säihkyä kuin mikäkin siellä Edenin puutarhassa. Eihän Tyyron kuningas voinut olla Edenin puutarhassa, eikä siellä korkeimman luona, niin kuin siellä luimme Hesekiel 28. Tämä oli jälleen meidän hyvin tärkeää huomioida. Ja me vielä kerran palaamme tähän asiaan, avaamme Danielin kirjasta muutamia hyvin tärkeitä kohtia. Avataanpa Danielin kirjan ensinnä 10. luvun se 13. jae, jonka olemme niin monesti lukeneet. Mutta moni, jotka eivät ole vielä sitä koskaan lukeneet. Siinä sanotaan näin. Persian valtakunnan enkeli ruhtinas seisoi vastustamassa minua 21 päivää. Mutta katso, Miikael, yksi ensimmäistä enkeliruhtinaista tuli minun avukseni, sillä minä olin jäänyt yksin sinne Persian kuningasten tykö. Gabriel, joka nyt nämä sanat puhui Danielille, sanoi, että hän oli Persian valtakunnan enkeliruhtinaan kanssa taistelemassa. 21 vuorokautta. Nyt jos luette Esran kirjan ensimmäisessä luvussa, niin tässä sanotaan, että juuri siihen aikaan, kun tämä tapahtui, oli Koores Persian kuninkaan. Siis Esran kirja ensimmäinen luku. Ja hänellä oli vielä Jumalan sydämen vaikutuksesta, Jumalan hengen vaikutuksesta sydän, että hän antoi juutalaisille myötä ruveta rakentamaan temppeliä. Mitenkä hän, Persian kuningas Koores, oli jossain tuolla henkivalloissa tai ilmavalloissa samalla kertaa, kun istui valtaistuimella. Miten se on mahdollista? Katos. Persian kuningas Koores, hän oli vaan välikappale, ihminen, jota eräs toinen ruhtinas ja tämän maailman valtias hallitsi, määräsi, ohjasi ja koitti saada tahtonsa lävitse. Näyttää Raamatun mukaan siltä, kun todella jokaisella valtakunnalla olisi omat pimeyden ruhtinaansa, ne on oikein mobilisoituna, mutta myöskin Jumala on pannut omansa samalla tavalla vastaavasti. Ja nyt, kun Gabriel kävi tätä taistelua, niin hän sanoi, että
teidän enkeli, katso Miikkaan, yksi ensimmäistä enkeliruhtinaista tuli minun avukseni. Lukeetaanpa sitten 20 jae, samasta Danielin 10. luvusta. Hän sanoi, tiedätkö mitä varten minä olen tullut sinun tykösi? Nyt minä käyn jälleen sotimaan Persian enkeliruhtinasta vastaan, ja kun minä olen päässyt hänestä, niin katso, tulee Jaavanin enkeliruhtinas. Joo, eli Kreikan. Ja seuraava jae. Mutta minä ilmoitan sinulle, mitä on kirjoitettu totuuden kirjassa, ei ole ketään muuta vahvistamassa minua heitä vastaan, paitsi teidän enkeliruhtinaanne Miikael. Ja minä seisoin medialaisen tarjouksen ensimmäisenä hallitusvuotena häntä vahvistamassa ja suojelemassa. Eikö ole merkillistä? Gabriel puhelee tällaisia ihmeellisiä asioita, jotka tuntuu nyt ihan, että nämä on ihan mielikuvituksellisia. Ja hän sanoi, että nyt kun minä olen tullut, niin minä menen takaisin taistelemaan Persian kuningasta vastaan. Ja kun minä sitten hänet olen voittanut, niin sitten alkaa täällä, niin kuin sanotaan, Jaavanin, eli Kreikan enkeliruhtinan kanssa. Sitten minä käyn hänen kanssaan taistelua. Siellä käydään siis taistelua. Ja sitten sanotaan, eikä kukaan ole minua ollut vahvistamassa, paitsi teidän enkeliruhtinanne Miikael. Ja minä seisoin medialaisen tarjouksen ensimmäinen hallitusvuotena häntä vahvistamassa. Gabriel oli taas auttamassa Miikaelia. Tiedättekö, mitä Tarjeuksen aikana tapahtui juutalaisille? Katsokaa, Kores antoi luvan ruveta rakentamaan temppeliä. Mutta sitten tuli vastus niin suureksi, että 15 vuodeksi pysähtyi. Mutta kuningas Tarjeuksen aikana jälleen Jumala vaikutti Tarjeuksen sydämessä. Hän antoi määräyksen, että temppeli ja muuri täytyy rakentaa. Ja vieläpä käski valtion varostakin. Joo. Kukohdapas. Että Herra alkaisi vaikuttaa meidänkin päämiesten sydämessä. Nyt ne panee tuonne teattereihin ja panee kaikenlaisille kupletille ja vaikka minkälaisille pannaan meidän verorahoja. Että Jumala alkaisi vähän vaikuttaa niiden herrojen sydämessä, että ne alkaisi vähän irrotella niitä oikeankin asiaa. Joo. Eikä teeskentelijöitä. Sä näyttelijähän teeskentelijä, eikö ole? Nyt. Tässä osoitetaan, että Miikael oli Iiraanin enkeliruhtinas. Ja 12. luvun alussa sanotaan näin, Danielin kirjassa. Siihen aikaan nousee Miikael, se suuri enkeliruhtinas, joka seisoo sinun kansasi lasken suojana. Saatte olla varma. Muistakaa, ystävät, mitä minä sanon. Minulla ei politiikan kanssa mitään tekemistä, mutta saatte olla varma. Että mitä enemmän maailman tilanne nyt kehittyy, niin se tulee kehittymään siihen tilanteeseen, että juutalaiset tulevat jäämään hyvin yksin. Hyvin yksin. Ja arabeilla on nyt ollut öljyvallassa. Syytä eikä ajatella sitä, mitä ilmestyskirjassa sanotaan, että älä turmele öljyä äläkä viinaa. Että ne on lopun ajan erikoisia aseita. Ja kun juutalaiset jäävät yksin, kaikki on pakotettu aivan kuin vetäytymään pois ja antamaan myötätuntonsa toiselle, voidakseen itse tulla toimeen. Maailman ajan ihmisessä sellaisia umpikuja. Niin ei ole kuin yksi ainoa, joka on juutalaisten puolella. Kuka? Ylienkel Miikael. Hän seisoo kansansa puolella sinä päivänä. Että juutalaiset saavat vielä kokea, että eräs on kuitenkin heidänkin takanaan ja heidänkin puolustajansa. Ja se on todella tämä ylienkel Miikael. Mutta nyt te näette, että henkivalloissa käydään valtava taistelu. Siellä on pimeyden voimat mobilisoineet, organisoineet valtavat järjestykset, hallitukset, vallat ja pahuuden henkiolennot. Ja ihminen on nyt taistelun kohde. Ei saatana ole kuulkaa kiinnostunut kullasta, eikä homeasta, eikä jalokivistä. Eikä se ole kiinnostunut hirvistä, eikä lehmistä, eikä hevosista.
mutta se on kiinnostunut yhdestä ihmisestä. Se tietää, että ei ole mistään Jumala niin kiinnostunut, eikä mitään Jumala niin rakasta, eikä Jumala ole mistään maksanut niin suurta hintaa kuin ihmissielusta. Sillä ihminen omistaa täällä savimajassaan tässä nahkojen sisällä kappaleen Jumalaa, iäistä henkeä. Ja sen tähden Jumala rakastaa ihmistä äärettömästi. Ja kun saatana tietää tämän, niin se myöskin tahtoo saada ihmisen juuri puolelleen. Saada voitettua, voidakseen todistaa Jumalalle, no katsopas, miten paljon minä olen niitä, että sinä luulit itselleen saavat, minä olen onnistuneen saavan. Eräs aivan uskomaton runoilija sanoo, yksi Jumala, yksi perkele taistelee mun sielustain. Ja se on totta. Ihmissielusta käydään tänä päivänä suurinta taistelua. Ihmisestä on kysymys. Sinusta on kysymys, minusta on kysymys. Ja nämä kaksi voimaa taistelevat meistä. Eikä ollenkaan ole mielikuvituksellista, että ihminen on todella hengen ja henkien tyyssija. Tämän maailman henki, me näemme miten se valtaa ihmisiä. Ja mitä enemmän se saa tilaa, sitä enemmän se raistaa ihmistä. Mitä enemmän se saa ihmistä haltuunsa, sitä enemmän se tekee ihmisen eläimelliseksi. Ja aivan todellakin oman kuvansa perkele tekee ihmisen lopuksi. Että saat olla varma, helvetti on täynnä kerran pieniä paholaisia. Muistakaa tämä. Aivan niin kuin Jeesus saadessaan ihmisen pelastaa, hänen tarkoituksensa on saada ihmisessä kuvansa, että me tulisimme, muuttuisimme hänen kuvansa kaltaiseksi. Ja kerran taivaassa on, voisiko sanoa, pieniä Jeesuksia, hänen kuvansa kaltaisia. Nämä kaksi kuvaa, ne ovat tosiasioita. Ja kuulijani, tänä iltana nyt on taistelu tästä asiasta. Ja kun puhutaan, kuka voittaa maailman, niin ei ole kysymyksessä, kuka voittaa jonkun alan, jonkun valtakunnan tässä maailmassa. Näillä ei ole paljonkaan merkitystä, sillä taistelus on paljon suuremmista asioista. Niin kuin olen sanonut, sanon vielä tänä iltana, ihminen on vaan niin kuin sakkipelissä nappula. Niitähän on kuninkaassa ja kuningatarkulme ja sotamies ja mitä kaikkia, niitä on talonpoika ja muuta. Ja kun peli on loppu, niin nappulat pistetään puulaatikkoon ja samassa puulaatikossa on sitten kaikki. Ja kuule, tämmöisiä nappuloita on ihmiset. Ne pannaan vaan yksi ja toinen. Aa, sekin nappula on nyt taas pannu laatikkoon. Ai se vietiin taas, sekin nappula pantiin taas. Toinen vietää komeassa. Hongalaatikossa, toinen koivuisessa laatikossa, mikä petäjässä. Mutta laatikko on kaikilla sama. Se viedään ja näin on aina nappulat poissa. Mutta henkivoimat ja vallat toimivat ja ottaa toisen nappulan. Ja se on tämän kanssa tehdään nyt työtä. Ja kuulkaa, Jumala on yhtä kiinnostunut. Kristus on yhtä kiinnostunut omistaan. Että hän voisi meitä käyttää. Täällä kuulemme, että ei Jumala tarvitse kirkkoja ja tällaisia temppeleitä sitä varten, että hän siellä asuisi, että rakennetaan komeista kirkoista, vaikka marmorista Jumalalle temppeli. Kuule, ei Jumala asu kivin käsitehdyissä temppeleissä, mutta hän asuu ihmisessä, sinussa ja minussa. Ja saatana tahtoo nyt vallata sinut, vallata minut. Ja käyttää kaikki keinot. Kyllä hän on omiensa suhteen paljon rauhallisempi kuin on sinun suhteen ja minun suhteen. Joo. Ei satanalla ole paljon hätää siitä, kun tämän maailman minun mukaan ihmiset menevät. Sano joo, selvä, ainakaan päälle vaan. Enemmän vaan höyryä ja löylyä. Joo. Enemmän vaan ateismia ja enemmän vaan jumalattomuutta ja enemmän vaan kaikkea sivettömyyttä ja enemmän vaan kaikkea roskaa. Hyvin menee, oikein hyvin. Ja panee
herrat hallitusmiehet ja eduskunnan jäsenet muita, joo, lievemmäksi ja lievemmäksi vaan, kaikkia vaan vähennellään ja lievennetään. Ja se on oikein tämän maailman ruhtinaan maun mukaan. Ja toiset tekee mitä tämä herra määrää, että kuule, painapas tähän nappulaan nyt. Joo. Järjestäpäs tämä aborttilaki nyt, joo, selvä, sitä pannaan nyt käyntiin. Ja nyt tämä avioliittojuttu, tämä pitää järjestää avoliitoksi. Ja niille pitää järjestää samanlaiset mahdollisuudet kuin toisillekin. Ja kaikki muutkin pitää poistaa. Ja pane näitä roskalehtiä niin hirmuiset määrät maailmaan liikkeelle, että niitä on oikein satoja tuhansia. Ja turmele ihmisten mielet ja ajatukset. Ja se on onnistunut. Se on saanut hyviä aseita. Joo. Oi, jospa Herra saisi meistä samanlaisia aseita, kun tämä maailman ruhtinas on saanut omistaa. Mutta vielä voidaksemme jatkaa ja mennäkö se eteenpäin. Otamme nyt kuitenkin vähän asian toista puolta. Juuri tämä, miten me voitamme. Miten voitamme maailman? Miten voitamme tämän maailman ruhtinaan? Muista, se on väkevä, ei se ole pieni tekijä. Sinä ja minä olemme hyvin heikkoja itsessämme tämän ruhtinan käsissä. Mutta Johannes, palataan Johanneksen kirjeeseen jälleen, sanoo meille taas ihanan sanan. Johanneksen kirjeen, ensimmäisen kirjeen 4:4. Siellä hän sanoo tällä tavalla. Lapsukaisen, te olette Jumalasta ja te olette voittaneet heidät, sillä hän, joka teissä on, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Siis se, joka on teissä, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Siis se maailman ruhtinas ja henki ja Jumalan henki, sanoo täällä, on suurempi. Nyt tässä on eräs sana, johon minä vielä erikoisesti juuri palaan. Ja se on tämä, kuka on se, joka voittaa maailman, ellei se, huomaa, ellei se, joka uskoo, mitä uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Että Jeesus on Jumalan poika. Ja kuule, veljen Serri, tiedätkö, mitä se tahtoo sanoa tänä iltana? Jos sinä uskot, että Jeesus on Jumalan poika, se tahtoo yksinkertaisesti sanoa sen tosiasian, että Jeesus on jo murskannut käärmeen pään. Hän on jo voittanut. Hän toi riemuvoiton. Ja jos minä uskon, että Jeesus on Jumalan poika, niin se on tämä usko mihinkä? Jeesukseen, Kristukseen. Se on se, joka tuo minun sydämeni hengen, joka on suurempi kuin se, joka on maailman henki. Ja nyt saatanalla on eräs valtava ase, jota se käyttää erikoisesti uskovien kohdalla. Ja tiedättekö mikä se on? Se kylvää epäuskon henkeä. No. Ja pistää monta kertaa uskova jalkansa alle, painaa meidän niskan päälle, että sanotko sillä tavalla, sanotko? Joo, sano, minä olen niin sairas, minä olen niin huono, minä olen niin heikko, minä olen epäus. Sano kovemmin. Joo, ja se painaa päälle, kyllä minä tiedän, ei se ole sillä tavalla mikään, että sitä voi joutua heikon kohdalla. Me jokainen olemme kokeneet sitä. Sanotaan, Pietari siinä Korinuksen puheessaan sanoi, että kuinka Jumala oli voidellut Jeesuksen Kristuksen pyhällä hengellä ja voimalla ja vapautti kaikki ne, jotka olivat joutuneet perkeleen vallan alle. Että Jumalan lapsikin monta kertaa joutuu. Ja siihen hän käyttää monenlaisia erilaisia keinoja. Muistatteko, mitä siellä 5. Mooseksen kirjassa puhutaan Israelin kansasta? Kun Amalekista puhuttiin, Jumala sanoi, silloin kun sinä olit heikommillaan ja väsynyt, niin silloin Amalekki hyökkäsi.
Joo. Silloin, kun ollaan oikein väkeviä ja voimakkaita, niin tuntuu niin kuin paat hengitkin, jos menneet tästä vuodesta pois. Mutta kun oikein väsynyt ja fyysisesti oikein heikossa kunnossa ja sairas vielä ja huonosti nukkuna ja oikein todennäkin, että tuntuu, että ei tule mitään. Kuule silloin saatana tulee. Sen takia Jumala tahtoisi kuulee, että meidän pitäisi hoitaa tätä ruumistakin niin, että se pysyisi siinä kunnossa. Tällä planeetalla on olemassa 300 kilometrin paksuinen niin sanottu ilmakehä. Näin ainakin tiedemiehet väittää. Ja jos se olisi paksumpi, niin täällä jäädyttäisiin kaikki, niin kuin jo meinattiin jäätyä. Ja jos se olisi ohkaisempi, niin sulaisi kaikki. Mutta se on just 300. Miten se osaiskaan Jumala pistää 300? Sitä eivät tiedä, että ole milloinkaan voineet selittää, minkä takia se osaisi panna 300 kilometriä, mutta näin ne sanoo. Ihmisen ympärille Jumala on pannut myöskin tällaisen kehän, voisiko sanoa ilmakehän. Se on meidän ruumiimme ja se fyysinen kunto. Ja jos tämä menee heikoksi ja huonoksi, silloin saatanalla on hirmuisen hyvä ase. Se ampuu silloin sinun lihasi ja heikkoutesi kautta ja väsymyksesi ja kaiken tämän kautta. Kun sä olet muutenkin väsynyt, niin silloin se tulee. Joo. Ja sen tähden tämä Johanneksen sana on minusta äärettömän tärkeä, että me näemme, miten todella me voitamme tämän asian ja voitamme maailman ja tämän maailman ruhtinaan. Ja se on tämä meidän uskomme Herraan Jeesukseen. Se on se, joka voittaa maailman. Kun Israelin kansan piti mennä luottuun maahan, niin kuin muistatte, ne 12 vakojaa meni ja kun 10 tuli sieltä, niin ne ulissa volis siellä ja noita voi voi, ei varmaan me voi tuta silloin niin hirmuissa jättiläisissä, ei tuu mitään. Ja kansa alkoi volista yhdessä. Epäuskon sellaista, että se menee paljon paremmin kansaan kuin usko. Joo. Paavo ruotsalainen sanoikin aikana, että epäusko on oikein emäsika ja emakkosika. Joo, ja muut synnit on porsaat. Minusta Paavo sanoi hyvin elävästi ja suoraan. Se on oikein emakkosika. Epäusko, se aiheuttaa kaikki muut sitten meidän elämässä. Ja kun nyt ajattelemme esimerkiksi Israelin konsaa, kun se oli menossa, niin se tarttu kaikki, mutta kaksi miestä, ne oli ihan toisessa hengessä. Sanoi Jumala, sanoi, että Kaalebissa ja Joosefissa oli toinen henki. Toinen henki. Mikä henki niissä oli? Se sanoi, että eikö Jumala suu palaamaan. Eikö merkillistä, toiset näkee vihollisen jättiläisinä ja toiset näkee heinäsirkkana. Sama mies, sama asia. Ja se on tämä ihminen vähän sellainen, toinen uskovainen, se näkee paljon suurempana vastustajaa ja toinen näkee, että ei tästä kuin suupalainen Jumalalle. Ei meidän vaan Jumalalle. Katsokaa, ne uskoi Jumalaa. Mutta nämä 10 vakoja, niin ne katsoi omia mahdollisuuksia ja ne näkivät omat mahdollisuutensa näin huonona ja vajavaisena. Ja olivat ehdottomasti sitä mieltä, että tästä ei tule mitään. Mutta toisissa oli uskon henki ja nämä menivät kerran luottumaan. Muistatteko Jerikon vallotuksessa, kun oli kysymys? Mikä siinä ratkaisi, että muurit kaatu? Sekö, että ne laulo kovasti? Sekö, että ne puhalti pasunaan kovasti? Sekö? Sekö, että ne kaatteli ihmeissään niitä valloittavia muuria? Ne oli niin valtavat muurit, että niitä ajettiin, joku sanoi, väittänyt, että siinä oli 4 hevosella voitiin ajaa niitä muuria kiertää, ne oli niin valtavat ne paksut ne muurit. No. Ja Jumalakin pyöritteli sen takia Israelia 7 päivänä Jerikon ympäri. Ja arvaatko ensimmäisenä päivänä tultiin siltä lenkiltä, niin minä sanoin, että sillä katseltiin vähän noin toisia. Ja joku kysyi, että mitäs mieltä olet sanonut, tai sen järkisin talousko asioissa. Hyvä, niin nähdään, että 4 hevosella ajoivat, se on niin paksu se muuri. Ei ole edes minkäänlaisia
katepillareita eikä hulluja Jussi eikä muita, millä voitaisiin tämä edes vähäkään ajatella, että noin järjellisestikin tämä asia voitaisiin selittää. Juu. Mutta Jumala kasvatti uskoa ja kierrätti niitä poikia ja tyttöjä siellä. Joka päivä. Ja kun viimeinen päivä tuli, niin kuule, silloin aloitettiin ja kerrettiin 7 kertaa. Ja minä olen varma, että kun viimeinen reissulle lähdettiin, niin varmaan tapahtui jotain. Siellä oli niin valtava uskon henki jo tulluna, että he tiesivät, ettei tässä ole kysymys ollenkaan, mitä me teemme. Ei ollenkaan, mitä me pystymme, vaan oli kysymyksessä siitä, mitä Jumala tekee ja miten hän on voimallinen Jumala. Ja nyt Johannes sanoo täällä, kuka on se, joka voittaa maailman? Sekö, joka on oikein paljon lukenut ja se, jolla on paljon tunteita ja se, joka tietää paljon, ei. Vaan se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Se voittaa maailman. Halleluja. Ja puheystävä, ei millään muulla tänä päivänä voiteta tätä epäuskon henkeä, eikä kiusauksia, eikä taisteluita, kuin tällä uskolla, että minulla on Jeesus Kristus, joka on Jumalan poika, joka on voittaja, ja minä saan voittaa hänessä, ja minä voin vastustaa perkelettä, niin kuin Pietari sanoo, vastustakaa perkelettä, sillä tämä käy kuin kiljuva jalopeura, ja etsii, kenen hän saisi niellä. Sitä varten saatana käy, et saisi niellä jonkun. Mutta muista, ei saatana ole jalopeura, mutta se kiljuu samalla tavalla. Se on vaan paholainen, joka on väärissä nahkossa. Aivan niin kuin entisessä sirkuksessa, kun leijona kuoli, niin piti saa joku illaksi leijonan nahkoihin ja mies palkattiin ja käveli kuin ainakin leijona siellä kopissa. Mutta kun tiikerin kopi ovi avautui ja sieltä lähti tiiker tulemaan, niin miehelle tulikin hätä, että voi hirmuinen mihin hommaan minä rupelin. Mutta onneksi sieltä kuului tiikerin nahkosta ääni, älä pelkää, täälläkin on ihminen. Ja siellä oli molemmissa nahkossa ihminen. Ja minä sanon sulle tänä iltana, että kun meidän vastustamme oikein kiljuu, niin sano, että kyllä minä tiedän, kuka siellä kiljuu. Et sinä jalopeura, vaikka sinä sillä tavalla kiljuu. Sillä on yksi jalopeura, Jeesus Kristus, Daavidin juuri Vesa. Jalopeura, halleluja, hän on voittaja ja hän on voittanut. Kyllä me sitten ollaan voittajien puolella saattavaa. Että jos joku kysyy, mihin puolueeseen kuuluu, niin sanoo voittajien puolueeseen. Voittajien puolueeseen kuuluu Jumalan kanssa. Ja tämä usko se on, joka voittaa maailman. Ja voittaa taistelut ja kiusaukset. Kunnia Jumalalle. Ja silloin uskon mukana, tiedätkö mitä, tulee Jumalan henki minun sydämeen. Ja se henki on väkevämpi kuin se henki joko maailmassa. Sen tähden tänä iltana antakaamme enemmän jälleen tilaa tälle uskon hengelle. Ja muistakaamme, että meillä on vastassa valtavat henkivoimat ja vallat. Ja tätä taistelua ei käydä millään inhimillisellä aseella, vaan apostoli sanoo, rukouksella ja Jumalan sanalla ja pukekaa päälle niin Jumalan sota-asu. Ja tehkää vastarintaa ja kaikki suoritettuna vielä pahana päivänä pysykää pystyssä. Voi miten valtavaa on sittenkin tietää, että saa kuulla voittajien huomeeseen. Jos tänä iltana on sinua ja tähän iltaan asti tämä epäuskon henki ja maailman henki hallinnut, niin avaa oikein sydämesi tänä iltana Jumalalle ja sano, Herra, anna jälleen tulla oikein sinun henkesi minun sydämeeni, että tuo maailman henki ja kaikki se, mikä saastuttaa ja mikä todella tuottaa epäuskoa, saisi poistua minun sydämestä. Ja lopuksi, älä seurustele niin paljon tämän maailman hengen kanssa. Älä seurustele. Minä
en sano enempää. Älä törmätä kahtoo sellaista, mikä tuo maailmanhenkeä. Älä jää kuuntelemaan sitä, joka tuo maailmanhenkeä sydämessä. Juh. Koita mahdollisimman vähän, sillä Pietarikin sanoo, paetkaa turmelusta, joka maailmassa on himojen tärvalla. Ei Raamattu sano, että sinun pitää olla hirmuinen jättiläinen, joka pitää joka paikassa olla seisomassa, että kyllä tämä poika pystyy seisomaan. Joo. Minä sanon ihan vilpittömällä syömällä, että minä en uskaltaisi ottaa kotiin esimerkiksi televisiota tai mitä tällä. Minä olen niin heikko, että minä en tiedä mitä se tekisi. Sinä tietysti olet vahva ja sanotaan, joo, kyllä minä voin katsella kahtelua vaan. Sen kun kahtelua minun puolesta, ei minulla ole mitään vastaan, mutta minä vain kysyn, mikä henki sieltä tulvi? Ja jos rupeaa tuntumaan, että tämän maailman henki, niin kuule, nopeasti pois ja vaat tämä toinen televisio käyntiin. Ihana televisio, halleluja! Täältä kuulavat niin valtavia näköaloja, että joskus oikein tuntuu ihmeelliseltä, että mitenkä se voi olla mahdollista, että tällainen televisio on minun kotona. Aamen. Aamen. Kiitetään Herraa. Noustaan, jos ylistetään Herraa.